Sari Multala on tehnyt Larsen Radialin EM-kisoissa selvää jälkeä. Takana on 4 lähtöä ja 4 voittoa. Kun mukana ovat Kiinan ja Yhdysvaltojen edustajia lukuun ottamatta kaikki Pekingin suosikit, on jälki suorastaan murskaavaa. Näillä esityksillä Multala lukeutuisi ilman muuta Pekingin mitalisuosikkeihin, mutta hän ei pääse taistelemaan olympiamitalista Kiinassa. Olympiakomitea päätti toukokuun kokouksessaan purjehtijainliiton esitystä myötäilleen valita Pekingiin vasta 17-vuotiaan Tuula Tenkasen. Tenkanen on purjehtinut EM-kisoissa sijat 13, 13 ja 17. Yhdessä startissa hänet hylättiin. Tenkasen esitykset ovat olleet EM-kisoissa hänen tasonsa mukaisia. Kauden aikaisemmissa kisoissa hän on sijoittunut 10 ja 20 väliin. Olympiakomitean toukokuisessa kokouksessa Tenkasen valintaa esitti valmennuksen johtaja Kari Nieminikkola. Hän nojautui esityksessään purjehtijainliiton esitykseen. Nieminikkolan esityksestä käytiin kokouksessa tiukkaa keskustelua, tosin suurimmalla osalla hallituksen jäsenistä ei ollut asiaan omaa mielipidettä. Lopulta Nieminikkolan kanta voitti ja Tenkanen valittiin Pekingiin yksimielisesti. Päätöstä on nyt arvosteltu myös olympiakomitean sisältä. Kaikki eivät ymmärrä, miksi valinta piti tehdä jo toukokuussa, kun se olisi voitu tehdä ensi maanantaina, jolloin EM-kisojen tulokset olisivat olleet tiedossa. Nyt voi käydä pahimmassa tapauksessa niin, että Multala palaa sunnuntaina EM-kisoista kotiin Euroopan mestaruusmitali kaulassa, mutta Pekingin olympiavesille lähteekin Tenkanen. Tenkasen vikahan asia ei ole, mutta hänet on asetettu olympiakomitean toimesta kohtuuttomaan asemaan. Nuori urheilija joutuu kantamaan olympiavesillä Multalan luomat mitalipaineet. Olympiakomitealla ei ole kovinkaan montaa takaporttia tilanteen laukaisemiseksi. Se ei voi perua jo tehtyä päätöstä, mutta se voi toki nimetä Multalan varaedustajaksi. Tilannehan olisi silloin sama kuin miesten keihässä. Varamies sovittaa ylleen kisa-asun siinä tapauksessa, jos varsinainen edustaja loukkaantuu eikä pysty kilpailemaan täysipainoisesti.